kiitos juu, että saatiin tulla tänne, tänne kehittämispäiville ihan näin. Ollaan kokemusasiantuntija, eli Taina Siimos Kotkasta. Ja olen Voikukkia vertaistukihenkilönä toiminut ja tukihenkilönä. Ja Voikukkia kehittäjävanhemmissani ollaan Kirsinkaan yhdessä mukana. Ja se tarkoittaa sitä, että ympäri Suomea on 12 vanhempaa, jotka on näissä kehittäjävanhemmissa. Ja me ollaan Kirsinkaan nyt Kaakkois-Suomen vahvistus, eli tällainen niin kuin Team Ahma. Eli meillä on tällainen yhteistyö Kirsinkaan näin. Ja sitten aktiivisesti olen ollut itse mukana tuossa Saviston vanhempien ryhmässä, mikä on erittäin tärkeää, että vanhemmat kohtaa ihan toisensa. Että siinä on ollut ja niin kuin tällainen Voikukka vastaava ja vienyt sitten tätä materiaalia ja sitten selvittänyt myös, että milloinka näitä ryhmiä, että siellä on vanhemmat on ympäri Suomea. Eli siitä saa sitten on sitten selvitellyt, että koska on näitä ryhmiä. No itse tässä näin niin mietiskeltyä, niin kun tänne sain kutsun, että minkälaista kaikki tämä on ollut, niin laitoin ihan niin kuin neuvolasta lähtien, eli mistä luukulla ja mitä apuja ollaan tässä meidän polulla ollaan saatu. Eli me on yksihuolta äiti, kaksi tytärtä, nuorimmainen 18 ja vanhin on 20 tällä hetkellä. Ja tämä alkaa tämä neuvola, kun minun nuorimmaista odottanut ja varttunut, niin meillä on mulla on itse ollut masennusta ja sellaista odotusaikana. Se vaikuttaa kaikkeen, että ihan sieltä niin kuin ihan alkumetreistä lähtien ja neuvolasta lähtien niin sain sitten tässä psykiatrista sairaanhoitajaa tavata. Ja tämä aurinkoryhmä vähän sellaista, mitä se tarkoittaa. Eli se oli sellainen vanhemmille, pienten lasten vanhemmille ryhmä, joka oli sitä veti kaksi tällaista psykiatrista sairaanhoitajaa ja sitten oli leikkikentän kaksi ohjaajaa. Ja meitä oli siinä oliko me viisi vanhempaa ja käytiin. Et se oli sellainen niin kuin vertaisryhmä vanhemmille, jolla oli niin kuin pienet lapset, jotka vanhemmat oli väsyneet ja uupuneet, niin sellaisessa sitten tämän odotusajan ja sitten vielä sitten, se on niin kuin 10 kerran ryhmä. Ja sitten käytiin sitten toinen kerta vielä sitten, että kun tämä nuorimmainen oli syntynyt. No ja kaikki kodinhoitaja, kaikki tällaisia apuja on ollut. No sitten lähdin työelämään mukaan. Ja tällöin kun nämä tytöt oli 2 ja 4 ja isä lähti sitten meidän perheestä lopullisesti sitten niin kuin pois. Ja päiväkoti alkoi huolestua tyttären käytöksestä ja tällaista nuoremman tyttären seksuaalisesta käytöksestä. Ja oma huoli tuli myös näistä isän tapaamisista. Ja siinä vaiheessa otin lastensuojeluun sit yhteyden. Ja tämä nuorempi oli niin kuin vastahakoisesti myös sinne isälle niin kuin lähtemään, että se ei halua sinne mennä ollenkaan. Ja siihen, eli kun olin työelämässä, niin nämä alvarit tuli, ne oli erittäin tärkeät tutkimukset, meni sinne lasten psykpolille. Ne oli ihan konkreettinen apu, eli en olisi pystynyt itselle jo auto eikä kortti, että ne ihan toimitsi ja vei sitten sinne tutkimuksiin ja näin. Ja tukihenkilöt ja tuli sitten myös mukaan, että tukea on niin kuin sieltä varhaisesta ollaan niin kuin kyllä saatu näin. No sitten alkoi tämä ala-asteikä, terveydenhoitaja sitten otti yhteyttä, että perheneuvolaan siellä nyt käytiin varmaan vuosi, puolitoista ehkä. Että siitä niin kuin sai sitten itselle sellaista myös niin kuin sellaista kasvatullista ja sitä käsiteltiin, kun ei edelleenkään ei halunnut. Me käytiin nämä tutkimukset, että tässä oli, että onko se isä käyttänyt lasta hyväksi, mutta siihen ei mitään niin kuin, tullut niin kuin todennus, että se näin olisi käynyt, mutta se lapsi koki, että ei niin kuin ole kaikki ihan ollut
olleet, että perheneuvolas käytiin sitten siellä. No, meni hetken aikaa ja sitten tuli hätä perheeseen, soitin uudestaan kouluterveydenhoitajalle ja vanhemman tyttären oli oikkuja ja sinne lastensuojeluun sitten soitin ja meille tuli sitten kartoitus, tuli katsomaan ja kyllä, että tarvitko taas vanhemman niin kun tukea tähän meidän perheeseen, eli tämä nuorisoryhmä saatiin meidän perheeseen ja perhetyöntekijä. Eli se on ollut tässä meidän polussani sellainen tärkeä avaintekijä. Eli sitten kun alkoi vanhempi tasaantui, mutta tämä nuoremmalla alkoi tulee tämä itsetuhoisuus ja viiltely. Eli se niinku tuntui tässä niinku täs polussa, että kun aina pitää lähetteet olla, että itse oli ihan poikki ja kuitti, niin piti tänne terveyskeskukseen ja kaikki niitä lähetteet sun muita. Niin, täällä on ollut erittäin tärkeä tämä perhetyöntekijä, että se on ollut siinä rinnalla kulkenut koko ajan, että saadaan nämä. No sitten meni tämä Taimelan vastaanottokoti ja siinä aloitti, että kaikki ei ole kunnossa, että nämä kouluvaikeudet sun muut, että me päästiin sentään tutkimuksiin sitten ja oli, siinä vaiheessa oli kotikoulu ja kaikki, että siellä Taimelassa ei ollut varmaan kuin 2 vai 3 kuukautta, ihan sellainen pieni pätkä näin, mutta kumminkin se viiltely siinä oli ja pääsi kotiin ja sitten tässä vaiheessa, mutta sitten tämä kiireellinen sijoitus tuli, kun enää pystynyt istumaan vaan kotoon sohva, eikä mitään pystynyt, kun itse tähän toinen tuli ja meni. Ja sitten tuli tämä huostaanotto. Ja tässä vaiheessa, kun huostaanotto tuli, niin kun se huostaanoton kuuleminen, niin mä olin miettinyt, että itse en ole alkoholisti, että jos mä olisin alkoholisti, niin A-klinikallehan minut olisi, niin kuin, että minä tarvin apua itselleni. Pyysin sitten, että ja sitten kun tuolla siellä vastaa tai tuolla nuorisoyhteytössä tai Koivulla, niin sanoi, että voisit se mennä juttelemaan mielenterveystoimistoon. Mä, että senkin minä olen kokenut, että minä en saanut sitä sellaista apua, että minä olen jotain konkreettisempaa. Ja siinä vaiheessa pyysin, että onko mahdollista, että saisin maksusitoumuksen näin, että mennä tähän Rooseniin. Ja myöhemmässä vaiheessa sitten tässä meidän polulla, niin myös tälle vanhemmalle siskolle, sillä alkoi tulla paniikkihäiriöt, niin, ja nämä molemmat itselle sekä sillä tyttärelle, niin tämä Rooseni auttoi tässä meidän polulla. Ja siinä vaiheessa oli jo valmis lähtemään, että kun oli tässä huostaanoton kuulumisesta oli pari kuukautta aikaa, ja kun tuli tämä huomisen tuli voikukaryhmä, niin minä olin jo henkisesti käynyt ne omat kriisit. Minulla oli helppo tai mennä, että sinne, että sain sitten vertaisryhmää ja tukea niitä vertaisia. Se oli itselle erittäin niin kun tärkeä vaihe. Ja sitten sitä kautta, sitten kun kävin sen oman ryhmään, niin kouluttauduin sitten tähän vertaisohjaajaksi. No, sieltä sitten oli niin tämä tytölli, kun oli siellä sitten siellä nuorisoyhteisössä tai siellä, niin se oli sen verran paha olla sitten siellä, ja se mikä meni tässä meidän tarinassa meni mettään, eli kun se sinne Koivulaan, sinne yhteisöön joutui, niin tämä meidän perhetyöntekijän, se ei saanut enää tavata sitä tytärtä näin. Että se oli erittäin tärkeä sosiaalitoimelle ja koululle, se hoiti sen asian hyvin, ja se oli ainut, kelle mun tytär uskalsi puhua niistä vaikeista asioista, ja se katkaisti, niin se ahdistui se tyttö, kun se oli siellä Koulas, että se että päihteiden käyttö, että hatkailu, kaikki lisääntyi, mitä loppupeleissä niin jälkeenpäin, että enkö minä nyt äitinä huomannut ja ymmärtänyt tai nähnyt, niin mun tytön nyt jälkeenpäin sanoi, että äiti, että älä syytä itseäsi, että ne ammattilaiset, että ennemminhän ne, että ammattilaiset ei tajunnut ja huomannut, että ei sinut voi vaatia sen ammattilaisetkaan sitä tajunnut, että kuka niitä voi niin kuin huijata sitten näin. Että siinä vaiheessa, kun se hatkailu oli sitten, oli 14-vuotias, tämä mun nuorempi tytärissä oli siellä Helsingissä, löytyi Vuosaaresta viikon hatkas jostain huumeluolasta. Mä ajattelin, että enää me en uskalla jättää sit siihen, että siinä vaiheessa, että me tiedetty, että kuinka se päihde olikin jo niin
pitkällä, että mukana aineet ja näin, eli ei siinä ollut vaihtoehtoa kuin tällaisen päihdekuntoutuslaitoksen, eli Saviston kotiin. No, niin kuin tämä huostaanotto on jo itsessään niin kuin rankka, mutta sitten kun tämä hatkaaminen, siinä puhutaan jo kuolemasta, ja tulee mieleen, että itsekin olen niin kuin miettinyt, että kävin läpi jo, että koska puhelin soi tai tulee poliisit ovelle, että pitää mennä tunnistamaan, että sinun, että joko se on raiskattu tai joko se on käyttänyt yliannostus tai pahoinpidelty tai jotain, niin se hatkaaminen on niin kuin, sit löytyy Kasperilta. Kasvatus- ja perheneuvolilta löydyn tällaisen hatkaryhmän, eli kävin Helsingissä, se oli 5 kertaa. Eli siellä oli sitten vanhempia, jotka sitten oli kokenut tämän, eli me niin kuin yhdistettiin. Eli se oli niin kuin asiana, se menee vielä potenssiin niin kuin ylemmäs, että eli siinä niin kuin tästä huostaanotosta kerta siinä todellakin, niin siinä oli se pelko sitten siitä kuolemisesta ja näin. No sitten sieltä Saviston kodista, niin perheterapia sain irti huumeesta, että itse kävin tuossa Kouvolassa ja sitten se tytär sai sitten, sieltä se sai sitten yhteyden, kelle se pystyi alkaa. Ja siitä alkoi selviä, että kuinka paljon mitä aineet se oli loppupeleissä edes käyttänytkään näin. Ja sitten me saatiin sain hyvä yhteys meille ja huostaanotto purettiin. Ja se tyttö pääsi kotti, kaikki näytti ja hyviä. Meidän oma tuttu turvallinen perhetyöntekijä tuli kuvioihin ja psyppolit ja nämä. Ja sitten päästiin vasta tähän, että nämä testit. Eli siinä todettiin, että se on lapsuusajan traumaattinen dissosiaatio näin. Ja sitten pääsi kotiin nämä A-klinikkat ja seulat ja tämmöisiä, että mutta eihän se vieläkään mennyt niin kuin, ihan niin kuin römssöissä sitten näin, että vuosi meni kotona hyvin ja näin, mutta siinäkin, että kun kotiuduttiin, niin enää ei nämä seulat olisi pitänyt jatkua. Eli siinä olisi pitänyt niin kuin vielä olla niin kuin skarppina sitten tässä näin, että ne seulat olisi jatkettu vielä näin. No sitten täällä opiskelupaikka hommattiin, se oli itse sitä asuntoasiaa ja näin, ja me oltiin sitten perhetyöntekijässä mennyt, niin se oli niin kuin itselle sellainen järkyttävä kohta, kun oma tytär oli niin päissä ja aineessa kävi minun ja perhetyöntekijän kimppuun, ja siinä ei auttanut kuin poliisit paikalle, ja tuli taas uusi kiireellinen sijoistus ja samaan paikkaan tänne Savistoon näin. Et sit on, nyt on niin kuin tällä hetkellä on nyt täysikäinen, on jo Saviston jälkihuolto, terapiassakään siihen dissosiaatioon, ja on nyt tällainen niin kuin mediapajalla nyt, että tällainen meidän polku on, niin kuin, on tässä näin. Ja äkkiseltään, niin kuin, mitä minä niin kuin ammattilaisille niin kuin sanoisin, että yrittäkää niin kuin inhimillisyyttä ja kaikkia niin kuin semmoista näitä kohtaa, niin kuin, ja varsinkin sellaista, pois sellaista leimaamista, mikä on niin kuin törmätty, että esimerkiksi niin kuin lääkäri tai johku, ne katsoo sieltä papereilta, aha, täällä on päihdetausta, niin sitä edes kuunnella, mitä silloin oikeasti niin kuin asiaa, mikä on hätä, niin se heti leimaantuu meidän myös koulumaailmassa. Että sielläkin muut opetat, aha, tuo on laitosnuori, se on ongelma. Niin sitä ei niin kuin oteta, niin kuin, ja sitten se käyttäytyminen, se on ihan niin kuin erilaista, että sitä niin kuin toivoo niin kuin näin, että siihen niin kuin, että tullaan sille sen samalle tasolle, että eli se oli niin kuin helppo, kun se perhetyöntekijä tuli, se tuli meille kotia, se oli tulkki meidän perheessä. Eli 2 kovapäistä tyttöä, itsepäinen äiti, niin ei se nyt helppo yhdistelmä ole siinä. Ja siinäkin mä ajattelin, että kun tämä huostaanotto, että onko se syy minusko, että kun on työtön ja yksinhuoltaja, että minä en osannut olla vanhempi, sä, että ei. Että se ei kato sitä, että ne käy rikkaille ja köyhille, se ei kato, kellä ne vaikeudet kasaantuu ja tulee, niin siihen ei pidä niin kuin ottaa mitään. Ottaa niin kuin sitten, ottaa niin kuin syytä, että itselle pitää olla armollinen, että parhaani on tehnyt tässä polus, että mut on hyviäkin hetkiä, mutta sitä niin kuin ja vielä, että aina toivoin,
että olisin nähnyt niitä muita vanhempia siellä laitoksessa. Nyt täällä toisella kierroksella täällä Savistossa, niin nyt on aktiivista. Tänä vuonna meillä on jo, nyt sunnuntaan tulee 3. kerta, varmaan 4 kertaa tänä vuonna tavataan se yhteenkuuluvuus. Että meillä on salainen Facebook-ryhmä, siellä voidaan kertoa ja olla. Että se on erittäin tärkeää tämä tällainen yhteisöys. Ja niin kun sä ajattelet, että minä jäin sitten työttömäksi, niin jos minä olisin ollut työssä normaali päivällä, niin enhän myös sitä rumpaa, en todellakaan olisi niin kun jaksannut. Ja nämä kaikki palaverit, tapaamiset, että kyllä tämä on käynyt ihan työstä näin. No, ole hyvä, Kirsi. Kirsi voi puhua ja ole, tai sano mukana kanssa. Nyt kuuluu. Joo. Eli olen Kirsi Horppu Lappeenrannasta ja olen mukana, niin kuin Taina sanoi, tässä vanhempien kehittäjäryhmässä sekä toimin vertaisohjaajana Voikukkia-ryhmässä lasten ja nuorten talolla. Ja lisäksi olen ollut valtakunnallisesti mukana LAPE-toiminnassa perhetyö- ja perhekuntoutusryhmässä sekä Lappeenrannassa paikallisissa LAPE-ryhmissä. Meillä on oma tytär. On ollut, alkoi hänen vaikeutensa siinä 9-vuotiaana, koulun meneminen oli vaikeaa ja mentiin tutkimuksiin ja käytiin paikasta toiseen eri palveluissa ja eri työntekijöitä ja lähetettiin paikasta toiseen, mutta kaikki tämä päättyi sitten huostaanottoon 12-vuotiaana ja tällä hetkellä hän on nyt 16-vuotias. Meillä on ollut terapeutteja 4 kappaletta, sosiaalityöntekijöitä on 3 kappaletta tässä 4 vuoden asiakkuuden aikana, eli koko ajan on vaihtunut työntekijät. Ja tästä on niin kuin vanhempana tullut sellainen osattomuuden tunne ja pettymyksiä, että tuntuu, että ei saa mistään apua. Ja välillä tuntuu, että työntekijätkin on itse turhautuneita ja väsyneitä tähän tilanteeseen. Nyt kun annettiin tämä systeeminen malli perehdyttäväksi, niin itsekseni niin kuin tuuletin, että täällä on niin hyviä asioita, että se tuntuu niin hyvälle asiakkaan kannalta. Koska monen lapsen ongelmat alkaa jo varhain, tarha- tai kouluiässä. Mutta nämä työntekijät, jotka työskentelevät lasten kanssa, ne ei tee aina yhteistyötä, vaan he toimivat kukin omilla tahoillaan. Näin asiakkaan näkökulmasta olisi tärkeää saada joku oma tuttu työntekijä, joka tuntisi perheen historiaa ja hankkisi juuri heille tarvittavat palvelut ja olisi yhteydessä eri sidosryhmiin. Ei tulisi jatkuvasti tilanteita, jossa perheen tulisi aina aloittaa alusta uuden työntekijän kanssa, vaan yksi työntekijä hankkisi tarvittavat palvelut perheen kulloisenkin tarpeen mukaan. Kun tilanne olisi koko ajan tiedossa, näkyisi palveluiden vaikuttavuuskin paremmin. Olisi helpompi arvioida, koska ne ovat riittämättömiä. Tärkeintä olisi saada tarpeeksi tukea jo varhaisessa vaiheessa, eikä pitkän asiakkuuden päätteeksi. Jos 1/2 aikuisten mielenterveysongelmista on nähtävissä ennen kuin lapsi täyttää 15 vuotta, olisi tätä tukea tärkeää siirtää mahdollisimman varhaiseen vaiheeseen. Perheiden arkeen olisi saatava lisää tukea. Ja lapsen sijoittaminen kodin ulkopuolelle ei voi olla ainoa ratkaisu silloin, kun vanhempien omat voimavarat eivät enää riitä. Olemme samaa mieltä siitä, että jotain on tehtävä. Suomen lastensuojelutyö on liian raskasta ja on syntynyt vastakkainasettelu omaiset vastaan viranomaiset, eivätkä perheet enää luota viranomaisiin ja heidän tekemisen päätöksiin, eivätkä työntekijöiden resurssit tahdo riittää. Meidän pitää miettiä yhdessä uusia toimintatapoja, joilla lapsi ja perhe saavat apua tarpeeksi ajoissa lähellä heidän omaa elämänpiiriään. Asiakkaan omaa näkökulmaa tulee vahvistaa ja helpottaa prosessia ja vähentää ammattihenkilöiden työn kuormittavuutta. Vanhemmat tarvitsevat myös vertaistukea oikeaan aikaan oikeassa paikassa. Joku hyötyy siitä lapsen oirehtiessa ja toinen huostanoton jälkeen. Perheiden kanssa työskentelyssä vertaistuen tulisi olla osa toimintaa, tai ainakin perheille tulisi tarjota mahdollisuus liittyä vertaistukiryhmään. Tulevaisuudessa vertaisohjaaja tai kokemusasiantuntija voisi toimia perhetyöntekijän työparina tai olla mukana tiimeissä luomassa luottamusta asiakkaisiin. Tämmöisestä tukihenkilömallista on tehty Pohjois-Savolla kokeilu hyvällä menestyksellä.
Siinä viranomaistahon ulkopuolinen henkilö toimii sillanrakentaja lastensuojelun asiakkaalle ja toimii sovittelijana erityisesti kiistatilanteissa asiakkaiden ja viranomaisten välillä. Kokemusasiantuntija auttaa kuuntelemaan neuvoa byrokratiassa, taloudenhoidossa sekä henkisen puolen kysymyksissä perhettä, joka on lastensuojelun toimenpiteiden kohteena. Viranomais- ja vapaaehtoisverkosto on saatava lisää tällaiselle huutomerkkiperheille. Ongelmat eivät ratkea kirjaamalla, vaan tekemällä. Kiitos.